vastausvideo part 2. Tää on ihan mahtavia, että tästä tulee lisää. No tässähän sulla on se suuri fani. Kiva hammo. Venä, milloin pelottaa muuta kuin minä? Joskus milloin vesimaalla testausvideo ikinä, mitä sai jolleeksi rahaa. Hanki OF. Milloin OnlyFans? Joo, mitä nää kommentit on? Oh my god. Tee makaronin maistelasitko 100 seuraajaa? En. Teet Mineniken HC-servuja kuvassa? En. Etkä samaa mallia vitun kovaa konsaa? Nice. Onko sulla mikropenis? Mitä no niin. Tilasin Damn Those Who Know First Bite, oh my god. Mitä? No, tilaa kanava. Kiitos kun katsoit.